Joo, tuu vaan. Tonne voi jättää takkia ja voit sitten tulla tänne lähemmäs istumaan penkille, niin katsotaan sun tietoja. Joo. Kiva. Joo, istää vaan. Niin, kertoisitko vielä sun henkilötunnuksen? Niin varmistetaan, että on oikea henkilö kyseessä. Joo. Ja mulla on kone tässä, niin katsotaan. Sano vaan. Joo. Ja sanoisitko vielä sun koko nimen? Joo. Ihan oikea tyyppi on tullut vastaanotolle. Kiva kun pääsit tulemaan. Minä vähän huomaankin mistä on kyse ja totta kai on lukenut noi tiedot kun oot tänne varannut aikaa tälle päivään, mutta voitais vielä vähän käydä läpi, että mitä sulle on oikein käynyt. Joo, niinpä. Et jonkunlainen tömäys on tapahtunut sinne pään seudulle. Joo. Eli milloin tää tapahtukaan? Samalla vähän kirjaan ylös. Joo. Eli tänään aiemmin päivällä oot kaatunut ja lyönyt sun pään. Joo. Ja siitä on jäänyt tommonen pieni vekki muistuttamaan. Joo. Yeah. Joo. No, minkälainen olo sulla on tällä hetkellä? Niinpä. Joo. Okei. Ootko ottanut mitään kipulääkkeitä tänään? Et oo ottanut. Joo. Sulla on ollut aika kova isku varmasti tuohon päähän, niin osaatko sanoa, että mikä se kipu tällä hetkellä on tässä pään alueella ja tuossa haavassa? Jos pitäisi sanoa kipu sitä 0–10. Että 0 on se ei kipua yhtään ja 10 on se pahin kipu ikinä. Niinpä. Joo. No, lähdetään sillä liikkeelle, että hoidetaan tota sun kipua ja katsotaan sitten vähän tarkemmin sun oloa. Joo. Eihän sulla ollut mitään allergioita tai muita perussairauksia. Joo. Jep. Eli oot ihan perusterve. Niinpä. No. Ootko käyttänyt aiemmin parasetamolia? Joo. Se onkin aika tavallinen lääke. Aloitetaan sillä, että saat parasetamolia ja vettä ja katsotaan sitten vähän tarkemmin sitä päätä ja haavaa. Joo. Eli tässä on grammanen parasetamoli ja sitten vettä, niin aloitetaan näillä. Ole hyvä. Jos minä vaikka lasken tähän, niin saat ottaa tästä. Hyvä. Niinpä. Okei. Se alkaa siinä tässä vähitellen vaikuttaa. Sitten minä voisin kysyä sulta muutamia kysymyksiä liittyen siihen osumaan, niin onko sulla ollut mitään huimausta? Joo. Entä onko ollut mitään kaksoiskuvia? Ootko nähnyt mitään erikoista sun näkökentässä? Joo. Sitten mietin sellaista, että sulla varmasti pääkipua on. Se päänsärky tällaisissa tärähdyksissä on ihan oletettavaakin. Onko sulla ollut mitään pahoinvoinnin oireita?
Joo, niinpä. Sekin on ihan tavallista, että voi olla pahoinvointia. Jos susta tuntuu siltä, niin voit vielä myöhemmin saada sit pahoinvointilääkettä. Jos tuntuu, että se pahoinvointi siitä lähtee vielä jotenkin eskaloitumaan tai tuntuu, että et pärjää sen kanssa. Joo, mutta nyt tuntuu, että et tarvii. Niinpä. Ja voin sanoa, että semmoista väsymyksen tunnetta voi esiintyä nyt ja muutenkin semmoista muistin epävarmuutta, mutta niistä ei kannata niin huolehtia, että kaikki varmasti järjestyy. Se muistin epävarmuus yleensä on siitä itse tapahtumasta, siitä kun sä oot iskenyt sen pään. Mutta muuten kyllä muistin pitäisi toimia ihan normaalisti. Okei. Sitten me voitaisiin tehdä silleen, että kun sulla on selkeästi nyt kuitenkin suht stabiili, eli tommonen tasainen toi tilanne, niin voitaisiin katsoa sitä haavaa. Sopiiko se sulle? Joo. Pieni hetki, niin minä tässä laitan hanskat käteen, niin minä voin vähän katsoa sitä haavaa. Nyt on sellainen tilanne, että mun pitäisi vähän koskea sun kasvoja ja sitä haavaa, niin onko se sulle okei? Okei. Kun suut siistiltä näyttää tää haava. Joo. Tuntuuko, että se kipu on eniten semmoista vähän niinku jomottavaa pääkipua? Vai onko sulla sellainen olo, että sitä kipua olisi myös siinä haavassa? Joo. Joo. Selkeästi tää on kuitenkin vähän likainen tää haava. Tuntuu vähän pahalta. Joo. Vähän katon tänne toiselle. Katsotaan vielä tuonne puolelle. Vaikuttaa siltä, että olisi tosi hyvä, jos me puhdistettaisiin toi haava. Siellä on jotain tommoista soraa pieniä kiviä. Tehdään silleen, että me aluksi pinsetillä otan ne suurimmat sieltä. Ja katsotaan sitten sitä puhdistusta vielä. Näyttää, että sä oot kuitenkin huuhtonut sitä, mutta puhistetaan se vielä ihan tuollaisella desinfioivalla aineella. Joo. Tehdään tää. Näköjään
on käynyt silleen, että meillä ei ole pinsettejä tässä. Mutta minä luulen, että minä saan noin pahimmat kivet tuolta nypittyä kyllä tälleen näillä hanskoillakin. Taas joudun koskeen tosiaan siihen haavaan. Tosi hyvä. Pysyt vaan tolleen paikallaan. Minä luulen, että mä otan tommosen haavataitoksen vielä. No niin, tällä minä luulen, että minä saan sulta vielä nypittyä sitä. Miltä tää tuntuu? Joo. Okei. Joo. Katsotaan. Joo. Jep. Joo, hyvin ne sieltä lähtee. Tosi hyvä. Joo, kyllä mä luulen, että toi on ihan riittävä. Riittävä. Niin voitais sitten ihan puhistella sitä haavaa. Kostuttelin tosiaan, mulla on tällaista ihan antiseptistä desinfioivaa ainetta. Ja ajattelin, että sillä me voitais sitä haavaa puhdistella. Tänne pitäisi mitenkään kirvellä, mutta jos tuntuu mitenkään epämukavalta, niin totta kai sanot sitten. Okei. Joo. Aloitellaan. Joo. Jep. Joo. Tosi hyvä. Joo, katsotaan. Joo. Tosi hyvin lähtee. Tosi hyvin se lähtee sieltä, kuule. Saadaan tosi puhdas siitä haavan pohjasta. Joo. Joo. Just noin. Vielä vähän joudutaan sitä haavaa puhdistamaan.
itse saanut sitä kotona tosiaan huudeltua, että täällä niin kun, tehdään vaan siitä mahdollisimman puhdas siitä haavan pohjasta. Tosi hyvä. Vähän vielä katon sitä haavaa, jos sulle sopii. Niin joo, kato vaan mua suoraan silmiin. Niin. Joo, se vähän menee tohon silmäluomellekin. Niin kun tosta tullut semmonen pieni vekki. Joo, sitten laita silmät kiinni. Joo. Onneksi vältyit pahemmalta, että siinä on varmaan joku kivi raapassu sitä sun kulmakarvaa ja luomien aluetta. Joo, ja avaa vaan silmät. Pystytkö liikuttaa silmää ihan normaalisti? Joo. Voisit seurata mun sormea vielä, sopiiko? Eli seuraa sormea. Hyvä. Ja toista. Hyvä. Joo, tosiaan katsot, seuraat vielä sormea. Joo, ja tänne. Hyvä. Tuntuuko susta itsestä, että pystyt näkemään ihan normaalisti? Joo. Se kivi on vaan pikkasen raapassu sua. Tosi hyvä. Joo, koske vielä vähän sen. Joo. Kyllä se siitä paranee. Tosi hyvä. Joo. Katsotaan täältä vielä sun tietoja sitten kohta, mutta tässä välissä vaihdan hanskot. Katsotaan. Vähän kirjoittele ylös mitä tässä on käynyt, niin mitä on tehnyt. Ja siis mitä on käynyt ja mitä on tehnyt. Joo. Sano vaan, jos tulee vielä jotain mieleen. Joo. Sitten voitaisiin tehdä silleen, että laitetaan sulle siihen ihan puhtaat haavatuotteet. Onko sulla sellainen, että sulla olisi tänään joku siellä kotona sun perään katsomassa, ettei tarvitsisi yksin olla? Joo. Tämmöisen kun on tapahtunut tämmöinen pieni aivotärähdys, niin olisi tosi hyvä, että joku olisi siellä kotona ihan varmistamassa, että sulla on vaan ihan kaikki mahdollisimman hyvin. Joo. Tosi hyvä.
laitetaan sulle tämmönen haavataitos. Tää on semmonen hyvin bakteereja imevä, jonka pitäisi pitää sit sun haavasta huolta. Joo. Ja saat näitä tosiaan sitten mukaan. Ja olisi tärkeää, että hoidat sitä haavaa hyvin kotona. Eli sitä voi ihan vedellä putsata, vedellä huuhdella. Sitten kevyesti kuivata tuommoisella haavakuitutaitoksilla saat niitä mukaan. Ja sitten ihan vaan tämmönen taitos sinne. Joo. Ja sit varataan sulle uusi aika. Katsotaan, että miten se haava on lähtenyt paraneen ja saat tarvittaessa myös lisää näitä haavanoitatuotteita. Okei. Hyvä. Ja tää hyvin myös imee niitä mahdollisia haavaeritteitä, mitä sieltä haavasta tulee. Okei. Hyvä. Sitten voit tuohon silmän päälle, minä sanoisin, että ei laiteta mitään. Se on sen verran tollanen, ei näytä, että erittäisi kauheasti, että se varmasti tulee kyllä paranemaan siinä ihan kun hoidetaan sitä hyvin, mutta ei tarvi laittaa mitään tämmöistä haavataitosta tai muuta. No. Elikkä laitetaan tämä tästä. Joo. Noin. Hyvä. Tuntuuko se ihan hyvältä siinä? Joo. Yes, ja minä pakkaan, tai saat itse pakata, mutta laitan tuohon pöydälle sulle, niin saat ottaa sitten näitä mukaan myös sinne kotiin. Hyvä. Sitten katsotaan. Mulla on myös tällaista haavateippiä. Että saat tätä myös mukaan, jos sattuu, että nuo loppuis, niin saat tommosia taitoksia, joilla sit jotka voit sit kiinnittää tämmöisellä haavateipillä. Tää on ihan tällainen, niin kun voi käyttää iholle. Ja itse asiassa, joo, me voidaan vähän paremmin vielä kiinnittää. Toi lähtee tuolta reunasta näköjään, kun se on vähän hankala paikka. Niin laitetaan sitä vielä vähän paremmin tällä haavateipillä kiinni. Joo, minä vähän mallailen. Joo. Tuossa. Miltä se nyt tuntuu? Joo. Ne on siinä oikein hyvin. Joo. Tuleeko sulla kysyttävää vielä tähän haavanhoitoon liittyen?
toin aivotärähdyksiin liittyen. Joo. Mulla on itse asiassa täällä tällaiset haavanhoito-ohjeet. Täältä pystyy katsomaan sitten tietoa siitä, jos tulee semmoinen olo, että unohtaa, että mitä olisi hyvä tehdä sille haavalle, niin monesti tällaisessa tilanteessa niin ei oikein muista, mitä täällä vastaanotalla on puhuttu. Niin laitan tän tuon pöydälle myös, niin saat sen mukaan. Joo. Tosiaan tärkeää olisi, että lepäät. Minä tosiaan voin kirjoittaa sulle semmoisen 3 päivän sairausloman, jos on tarve. Okei. Kertoisitko sun työpaikan, missä työskentelet? Joo. Yleensä semmoinen 3 päivää on hyvä levätä, 1-3, mutta luulen, että tässä sun tilanteessa olisi hyvä se 3 päivää levähtää ja minä luulen, että se kyllä ihan riittää. Joo. Minä teen sen tuossa koneella valmiiksi sen sairausloman ja se lähtee sulle sitten sähköisesti, jos sulle sopii. Joo. Sen voi laittaa sitten sähköisesti myös sinne esihenkilölle menemään. Joo. Tuleeko vielä jotain, miten voisin sua auttaa? Oot pärjännyt tosi hienosti ja tollanen on tosi innoittavaa. Innoittavaa, kun sattuu näin kesällä. Et ole ensimmäinen etkä viimeinen. Joo. Tärkeintä, että oot nyt suht hyvässä kunnossa, eikö vaan? Joo. Tärkeintä olisi tänään tosiaan, sen vielä sanon, niin välttää semmoista raskasta liikuntaa. Et ihan otat levon kannalta. Joo. Ja niinpä. No mutta hei. Saat ottaa niitä kipulääkkeitä. Parasetamolia, sen 1 gramman. Se pystyt myös käyttämään ibuprofeenia, niin sitäkin pystyt ottaan kotona. Ihan käsikauppalääkkeenä saa. Niitä pystyy ottaa kumpaakin ihan samaan aikaan. Yleensä semmoinen grammanen parasetamoli 3 kertaa päivässä ja 400 milligrammaa sitten sitä ibuprofeenia. Joo, sitäkin 3 kertaa. Joo. Jos tuntuu, ettei pärjää, mutta se ibuprofeeni on sellainen, että se ei tee niin hyvää meidän vatsalle, kun taas parasetamoli on ihan okei. Niin mieluummin käyttäisin sitä parasetamolia, jos ei senkaan pärjää, niin sit ibuprofeenia. Joo. Hyvä. Miten sen pahoinvoinnin kanssa? Joo, tosi hyvä. Se varmasti tässä laantuu. Ja jos tuntuu, ettei senkaan pärjää, niin sit voi tänne päin vielä soitella. Niin. Joo. Jos oireet jostain syystä pahenis, tulisi tosi kovaa pyörätystä, kovaa oksennusta, voimakasta pahaa oloa, ylipäätään sun oireet yhtäkkiä menisi pahempaan, voimistuisi, niin sitten olisi hyvä kyllä hakeutua uudestaan hoitoon. Ja niinpä. Jep. No mut hei. Ja sä oot kaikki kunnossa, sä pärjäät kyllä. Joo. Joo, minä kirjaan tän ja sen pitäisi sitten näkyä siellä sun tiedoissa. Joo. Sieltä pääset lukemaan. Joo. Jos ei muuta tuo, niin me toivotan sulle kaikkea hyvää. Ai niin, me unohdettiin varata se uusi aika. Hyvä, kun muistat. Joo, varataan tohon tämän viikon loppupäähän. Tosiaan hoidetaan se haava silloin täällä. Katsotaan, miten se on lähtenyt parantumaan ja että
tarvitko haavanhoitotuotteita vielä kotiin ja näin. Joo. Ja jos jostain syystä muuten tulisi mitään tulehduksen merkkejä, alkaisi jotenkin kuumottaa se haava, oikein semmoista pahan hajusta kellertävää eritettä, vihertävää eritettä sieltä tuottamaan, niin sitten olisi hyvä myös hakeutua aiemmin tänne hoitoon, mutta luulen, että se tuolla oma hoidolla kyllä pärjäät sinne viikonloppuun. Okei, kiva. Mut hei, tosiaan mukavaa kesää kaikesta huolimatta ja pärjäilet kyllä ja minä uskon, että haava paranee hyvin ja siitä tulee nätti arpi. Että varmasti aika huomaamaton, sanoisin näin. Joo, kiva. No mut hei, palataan. Joo, muista ottaa noi haavanhoitotarvikkeet, noi hoito-ohjeet ja takin vielä mennessäs. Jep. No mut me nähdään. Kiva. Moikka.